Asun tän joille päässäjät. Jumatin kalenteriskääts. Kuolla haa. Tällä juoksamannu. Hyvä. Täältä on puastukalenteri. Täällä on joaskalenteri. Voi. Täältä on arrapässäjät tän joille. Mun fertin ainakin pärkitsi. Piena Hanna musta pohjan tai pärkitsi. Koska musta toitsikin. Pärkitsi. Täällä kirji. Muuli täht. Täällä nukuks äikin munen tei porko. Täällä. Siellä pärkitsi. Te veritte rukses ja aalit. Ruks ja aalit. Läiki. Tienu. Ja te veritte julikin taikalli kääritän. Muussa on äänesiässä lyhtsy tämän taakot. Äänesiässä tjähpi tuudju. Taakalla tjähpi tuudju. Mun kaffettiin äänesiässä ei rink. Taakalla fettiin äänesiässä ei rink. Vai pärkit jos shad muus. Kospa mun telefona lähe. Jää vieskustelemis. Ammes vieskustele telefona. Mun kalfettiin täältä ähimaanassa tjada. Jankal kontaktiivältä. Sahte. Ja te lei mohta leijät nummer. Sieltä kähtiin jäljä. Hallo! Joo, tää on Annesiessä. Täällä Karinastappa. Ai kun järä kille koton mun pärkitsi tai päässäji tänne pärkidit. Ihosta. Ja on panna min Gran Canaria. Jänniä. No joo. Mä annan tiedä vaan ja sädskuosta. Jep. No tiostankal. Mun vettiin ja kärlikit pärkidit täällä. Mutta mustahan pueri kirjitä. Tötsikaltu kirji. Tänne Annitsisten Eira ja Maarit Östbilava tän källan. Että mun täällä päde ootsan täppä pärkitsipirra ja tää alkan pärkidit. Nää. No, takka oli pohtilkoekte vuoli lohta. Niin, kohti oli lohta. Kohti oli lohta. Kiemuntan mahtan kusto. Tähtänä nuolehki kun kiestän teppä. Ja. Niin, tällä kiessädän. Ja täällä aikunta se linjipitselit. Ja solju. Ja kahvia. Tehdään kärvis kirkkuivellekin. Voipa täällä louhkas. Tätkalla louhkasta huksa. Voipa täällä kirkku kiittää. Muka vetin kähtsä mulle munta. Länkö mun aikas puastu fältän vai miijalla. Mun yrit musta olla kalenti faas. Kalha. Suongo manno. Mutta on mentu arra puhtan. Mutta on kuekste vaan koutal puhtan. Voi vettä. Iäl täällä shot. Teillä on kuekste vaan koutal puhtan. Ja, mutta kalvoikaan te. Mun vaikka rekt tudjut. Tien mun porkan täällä. Joo.